Koneiden ja laitteiden turvamääräyksiä on noudatettava. Jokaisesta koneesta ja laitteesta tehdään käyttöohje, josta ilmenee koneen kasaus ja purku sekä turvamääräykset, muun muassa turvasuojat ja hätäkatkaisin. On oltava myös koneen huoltoohjelma, josta käy ilmi muun muassa koneen rasvaus, öljyn vaihto ja kuluvien osien vaihto. Myös työvaatteet pitää olla sellaiset, joissa ei ole roikkuvia osia, että ne voisivat tarttua koneeseen kiinni. Monet koneet ja laitteet ovat aika meluisia. Ne ylittävät 85 desibelin rajan. Kun 85 desibelin raja ylittyy, niin pitää käyttää kuulosuojaimia. Mieluummin käytetään kuulosuojaimia jo alemmissakin melutasoissa.